Sitten vähän uppismatskua. Täällä on aika kiva valikoima kaikkea. Sieltä löytyy alustasarjoja ja tossa on kaikkia jarruosaa. Satuloita ja ihan järkevä hintasiakin siinäkin. Maseratin täysjarrusarja, niin 270 noin. Remput maksaa jo vähän enemmän ja tässä on sitten kytkimiä ja Infinity ihan järkyttävän kokoiset satulat siihen 800 ja Volkkarin 60 satulat 400 ja sitten on kaikkea moottoriosasälää, filtteriä. Sitten löytyy täältä HKS-sienisuodattimia uusia, turboja. Vähän vanhempia autoja. Siellä näkyy muun muassa Satkutseiserin turbo tuossa ylällä. Sitten on syyläriä ja öljyjäähykittiä ja kaikkea sellaista siinäkin. Trustin suodattimen siirtosarja 180SX 40. Poikkitukihylly. Kaikkea kivaa täälläkin. Siinä on Miataen 60 joku poikkari. Mikäs täältä poimitaan toisena esimerkkinä? Joku Suzuki siitä ja ARC30V. Mikäs toi on? En muista. Joku Toyotan tila-auto. FK8, siinä Subaru. Sitten on kaikkea elektroniikkaa, ekuja. Siellä on FC RX7, Power FC tuolla ja 32 GTST aksessiekua ja F-konia. Rasti E-Manage 180SX. Sitten on taas kaikkea universaalisälää, tulppia, silikonijatkoja, erivärisiä alipaineletkuja. Tomei ahtimet. GTR, TRD-lukko, PRZ, N1-ahtimet, GTR, GDP Subaru, Canadorin Pei, Satkutseiseri, Satkutseiseri. Sitten on kaikkea sekalaista alustaosaa, tukivarsia, lakijoita sekä säädettäviä. Kuskoa näyttäisi aika paljon olevan. Sitten on vakaajia ja muita. Mikäs siellä on? D-knukle. Nismon Z33. Siinä on jotain Z33 ja joku alapalkkisysteemi. Sitten kaikkea jousia, alustajuttuja.
Raidin jakkaraa. Tosta muun muassa Sports Design Ride Workout 900€ pari. Recaro SR4:sta. SR3:sta. Sitten alkaa putkistohylly tästä. Ja sitä jatkuu koko seinän mitta tuonne taakse asti. Sitten on penkin kiskoja sieltä ja vakiopenkkihylly on sit siinä S15. Neloskorisen Supran penkit näkyis olevan tossa. Paljonko on hinta? 5,5. Sitten on rattihyllyä löytyy täältä. Ensin kaikkea DX-pekkiä, uutta momoa. Ja sitten käytettyjä vakioita sekä... Tässä oli useampi Nardikin tuossa hyllyssä. Valohyllyt on aina massiivisia. Siitä muun muassa E39-umpiot 18€. Näitä on paljon. Sitten on enemmän niinku työkaluja, huoltojuttuja. Ja tässä oli sitten vielä niinku takavaloja. ER3, niin on Fordorit. Fordorin tuolla takavalot on siinä. Centurion takavalopaneelia ja Subaru SVX:n takapaneeli vähän harvinaisen. Mikäs tuolla on joku vanhempi Mazda? Z33 Amys R1 titaaniputkista. Sitten on yksi hyllyllinen pelkästään autosoittimia. Ja kaikkia muita musavehkeitä, sitten seuraava hylly suppareita ja vahvareita tuolla perällä. Sitten jotain autohifiin liittyvää muuta ja penkin päällisiä lattiamattoja sieltä. Ja siis tuommoista autoteippiä. Sitten on sisusta-osia, sekalaista kaikkea. Sitten on, löytyy maskeja vähän joka lähtö. Tässä on niinku Toyotan maskit tässä ja Hondaa ja mikäs siinä on 124 Mersun maski 40. Sitten on kaikkea suksiboksi hommaa ja peilejä ja kaikkea muuta sälää. Tuosta muun muassa FDRX:n kuskin ovenkahva. Aika
haluttu Kampen maalimalla. Ja tuolla näyttäisi olevan P18C Honda venttiilikoppa. On kaikenlaista. Jos se näköjään FD-korisen RX-7, niin alumiiniset kynnyslistat. Tuo on joku spesiaali juttu. Sitten on kaikkia lippaa, läppää, kanardia, muuta tuolla alahyllyllä. Ja sitten mitäs kaikkea tälle muuta. Ja sitten on tämmönen vaihekepin nuppi, emblemihylly. STI-logo ja Nismon vaihekepin nuppi ja TRD vaihekepin nuppi ja Crowni avainpussukka. Sitten japsit tykkää valoista kaikista erilaisista. Täällä on kyllä polttimovarannot on kyllä melkoisia. On vilkkuvaa ja kieppuvaa. Ja S13 triple projektori. Hetkinen, kummanko puolen? Se on niinku vasemman puolen. Ja GTR:n N1 umpio taas sitten oikealle puolelle. Siinä on GTR-umpio pari, ei ole hintaa vaan AE111 se umpiot ja GTR:n takavalot 500 ja GC21 takavalopaneelit siitä. Täältä sitten kaikkea defin mittaria ja niitäkin löytyy vähän joka lähtöön. Sitten käytettynä löytyy tuosta myös. Täällä on vielä lisää jarruusia sitten hyllyn päässä. Sieltä muun muassa Endlessin VRX S4 jarrusarja tai sitten Z33 iso jarrusarja. Ja sitten totta kai romuhylly vielä erikseen. Täältä saa sitten tämmöstä, mikä ei ole myynyt hetkeen tai jotain pikkuvikasta, niin näitä saa sitten tosi edullisesti täältä kerätä. RP1 Odysseyn valot siitä 8 €. Mikäs muu hyvä esimerkki täältä löydettäisiin? 180 kroonin sisemmät valot, kansa 8 € ja miinus 30%. Mitkähän noi on? AE111 sen valot, 30 €. Näitä me kierrellään täällä aina japsireissuilla. Täällä niin kuin paljon on löydettävää ja katsottavaa. Aina kyllä jokaiselle jotain löytyy, jos vaan japsiautotallista löytyy. Eikä ole edes paljon luvattu. RP16. Mihinkähän halki on tuollakin pitkä halkeama osa. 3-2, 3-3, 3-4. Niin. Kaikki.
sitten. No siinä muun muassa hyvät aiheet. Niin, siinä muun muassa hyvä esimerkki romuhyllylöydystä. Tuolla näkyy piehalkeama pakosarjassa ja näytäpäs hinta. 120 ja 30 pinnaa vielä pois siitä. Niin, 120 euroa, niin, kyllä. Ja siinä kuin siitä 30 pinnaa vielä pois. Niin, se on alle satku. Ei paha. Vieläkin täältä löytyisi jotain omankin mukaan lähteväksi. Siellä olisi neloskorisen jarrosarja. Mikäs pakosarja tuolla? S14 pakosarja. S15. Kalliimmat kuin uutena. Loppukevennysosasta. E4-kuution Max Speedin rotsit. Eli itse asiassa samaa hintaa saa Hypermaxit. Kummat otatte?